Niin. Mones kerta sulla on Tupekonissa? Ensimmäinen. Ja sulla on oma Tupe-kanava. Mistä sä tupetat? No, mä teen vähän kaikenlaisia YouTube-videoita. Mitä nyt keksiikään? Mikä on ollut sun paras video sun mielestä, minkä sä oot tehnyt? No, jos saan tietää, niin tyttöpoika-video. Mitä siinä tapahtuu? No, johtuu vähän mitä keksii niin kuin siihen asiaan. Tyttöpoika-video. Miltä susta tuntuu, tuolla ulkona alkaa olemaan jo porukkaa jonottamassa tänne, niin miltä susta tuntuu, kun tänne on tulossa tuhansia ja tuhansia ihmisiä seuraamaan nimenomaan teitä tubettajia? No, ihan ok, ihan kiva. Onko sulla kuinka paljon faneja? No aika paljon. Niitä on nyt tuu. Miltä se tuntuu, kun täysin tuntemattomat ihmiset nimenomaan tunnistaa sut tuolla kaduilla ja huutelee sun perään? No, aika semmoista tosi kivaa kyllä. Tuntuu kivalle. Hyvä. Minkälaista sisältöä me tullaan tulevaisuudessa näkemään sun YouTube-kanavalla? Ootko vielä miettinyt tämän vuoden videoita? No, oon. Ja mä oon tehnyt punttisäivideookin. Ajaa, mitä siinä tapahtuu? No, mä oon tehnyt ainakin kaikkia niitä liikkeitä, mistä tytöt tykkää. Joo, mitä kantaa tehdä? Mitä sä odotat tämän vuoden Tupekonilta kaikista eniten? No, mä tykkään niin odottaa ainakin, että pääsis lehteen tai telkkariin. No niin, nyt kuule Onni, sä oot telkkarissa, haluatko sä lähettää myöskin terveisiä katsojille? Kyllä. Annahan mennä. No, tässä taas Onni ja niin kattokaa paljon mun videoita ja tilakkaa oikein mun kanava. Tehkää silleen. Hauskaa Tupekonia Onni sulle. Minä kiitän.